No, mitä sä oot muuten mieltä tuosta koko sateenkaari-aatteesta ja jutusta niin kuin esimerkiksi Suomessa? No, mä otin tähän ihan vastakantaa. Nythän on ymmärtääkseni Pride-kuukausi. Ja siis niin joskus on ollut varmaan Pride-viikko ja nyt se on Pride-kuukausi ja ehkä tulevaisuudessa on vuosi. Niin alkaa tulla Pride-joulut ja Pride-pääsiäiset. Kyllä. Se vaan laajenee pikkuhiljaa. Mun mielestä se on ottanut niin kuin tämmöisen keskikesän uskonnollisen niin kuin aukon itselleen. Että jos aiemmin juhlittiin juhannusta, niin nyt se on niin kuin Pride-kuukausi. Mulla on jäänyt aina epäselväksi, mitä se juhlistaa, se kyseinen juhla. Se, että saa laittaa perseeseen asioita. Onko se, niin kuin se länsimaisen niin kuin korkeakulttuurin huipentuma, että sun pitää laittaa joka ikinen julkisen rakennuksen lippu liehumaan, että täällä on sateenkaarilippu ja sitten sulla on joukko pervoja kertomassa, mistä ne tykkää ja mistä ne esimerkiksi tykkää. Lapsille. Ne on esimerkiksi niillekin. Ja mä muistan yksi kerta, siinä on jonkin aikaa, oli osana niin kuin Pride-tapahtumaa, oli eräs kaveri, joka veti työpajaa tai esitelmää aiheesta chemsex, eli tämmöinen niin kuin homojen tapa järkätä itselleen orgioita ja käyttää laittomia päihteitä. Ja hän oli siellä pitämässä aiheesta esitelmää. Ja ne huomasivat, että miten sitä voi tehdä turvallisesti. Että jos on pakko harrastaa nyrkkinäintiä, niin käyttäisi kumihanskaa ja tämmöistä. Ja kaveri itse oli muistaakseni kanto hiviä. Okay. Ja niin edelleen. Mä mietin, että mikä on niin kuin tämmöisen toiminnan, kun tämäkin on jotenkin saanut julkista rahaa, muistaakseni 80 tonnia tai heidän hankkeensa. Et miten tämä hyödyttää suomalaista yhteiskuntaa. Ja sitten mä oon aina miettinyt myös niin, että mikä tahansa yhteiskunta selviää ilman seksuaalivähemmistöjä, mutta yksikään yhteiskunta ei selviä ilman ydinperheitä. Niin miksi me leikitään, että nämä kaksi elämäntapaa on täysin samanarvoisia keskenään? Miksi me ohjataan rahaa siihen toimintaan, että joku kastroi itseensä, tekee itsestään eunukin, laittaa mekon päälle ja sanoo, että mä oon nainen? Ja miksi meidän pitäisi uskotella, että hän on nainen, vaikka me tiedetään, että hänessä ei ole mitään niitä naisen hyviä ominaisuuksia, eli kykyä kantaa lasta esimerkiksi. Että meillä on joku semmoinen erikoinen, voisin sanoa, paskatesti meneillään. Ikään kuin katsotaan, että kuinka paljon ihmistä on valmiita nielemään täysin päättömiä juttuja ihan vaan sen takia, että joku hullu ei loukkaannut.